käy. Moi! Tässä on Ronja Ikonen ja se pelaa hyökkääjää PK:ssa. Ja tässä on Iina, se pelaa keskikenttää ja kasveikossa. No mä haluaisin kysyä Iidalta eka sellaisen kysymyksen, että jos sä saisit valita yhden toiveesta toteutelun, niin mikä se olisi? Voittaisi Lotossa. No se olisi aika hauska. Monta vuotta sä oot pelannut jalkapalloa? Mä oon pelannut tällä hetkellä 15 vuotta. Aika kauan. Entä sä? Mä aloitin Eskarissa, eli monta vuotta sitten. Liian monta. En mä tiedä kuinka on siitä. Okei. Okay. No, mikä on sun mielenpainuvin futismuista? Varmaan kun me voitettiin silloin VJS:n toi futsali SM mestaruus, vai kukaan ei ollut pelannut aikaisemmin futsalia ja sitten me päästiin siellä vähän niin kuin jämäjoukkoon. Onko se kentällä voimakas härkä vai ovela kettu? Voimakas härkä, pakko sanoa. Kumpi sä oot? Ovela kettu. Okei. Okay. No entä jo, mikä sun erikoisin tai kummallisin taito? Osaan liikuttaa korvia. Mitkä kolme asiaa saattaisit mukaan autiolle saarella? Ystävän, vesikanisterin ja aurinkorasva. Jos sä saisit valita yhdeltä pelaajalta jonkun luonteenpiirteen, niin mikä se olisi ja keneltä saattaisit meidän joukkueesta? Tipen semmoseen sähäkkyyden tai että se vaan menee pelaajista ohi. Mitä? Mulla. Koska ne on tyhmiä. Tai sellaisia. Okei. Okay. No ne ainakin naurattaa. Niin. Kuski. Iina. No varmaan mä. Mulla on lähtenyt. Eiku ei mulla lähtenyt rengas. Koska siinä ihan lähti rengas. Eiku ei mitään. Mä en kyllä ajanut kaksi kolaria. Toisaalta sä oot varmaan parempi. Ehkä sitten mä. Mielisempi. Iida. No varmaan. Sulla on aina kaikki mukana. Mä en edes unohda mitään.